No niin, tässä elellään mielenkiintoisia aikoja. Siis sinänsä, kun me tässä tuolla nyt vielä jotain tekes jo kans tuolla suunnassa joitain pylväitä maassa. Sitten oman talon menevä aamukapylvää tässä linja, niin sen ne kans alas ajaa. Tässä on pari tästä sähköpylvästä sitten ja niihin liittyvät nämä tämmöiset nämä pylväitten päät on niinku erikseen irrotettu, että nääkään laitellaan. Ja tässä on sitten näitä tämmösiä. En kyllä tiedä miten sen olo se värikolas, kun on musta, harmaa, sitten vaaleansininen ja tuon punainen, että mikä niillä on se värin merkitys, joku on voinut tietääkin tai voisi tietää. Sitten tuossa on noita, onko noin niitä ukkosen johdattimiin liittyviä tai mitä vaiereita. Sitten tuosta ihan laho-osaa. Mikäs toi on sitten toi tossa? Jos joku tietää, niin kertokoon, sen läpi menee siis tommonen alumiinileijerinkinen juttu. Mut en tiedä sen merkitystä. Ja tossa on nyt sit toi sulakekaappi, jolla ne ei enää tee mitään. Kysyin silloin tosta sulakekaapista, että voiko sen niinku itelle ottaa, niin kyllä se siinä mainitti se henkilö, jolta minä kysyin, että voi sen niinku minulle luota, kun nehän menee niinku ihan pois käytöstä totaalisesti. Se vaan sanoi, että se ottaa siitä se luko pois, kun se luukko on niiden omaisuutta, niin ne, tai siis luukko on se kuorenveen sähköomaisuutta, niin se sen otti siitä pois. Mä nyt katso, että ei tässä ainakaan näy semmoista enää. Eikä siinä olekaan sitä edes sitä paitsi. Aika määrä tässä on muuten tätä purkujat, että näen sitä niinku 8 maissa ne tuonne tuli ja Jesperi sitten on sitä haukkunut. Joo, minä tosiaan eilen tämmösellä, tuossa on ihan tuossa peiliä, että niin tonnempana kaatus ja siinä ei ollut alamäkeä, niin minä siinä tien sivussa. Ja mulla on sen takia tää alaselkä vähän kipeänä. Katsotaan, saanko minä zoomattu ihan tonne asti. Kyllä siellä jotain tekee. En tiedä mihin asti niillä on hommaa tuossa niinku työaikojen osalta, että kun nehän puhuu, ne niinku tohon kohtaan ja että noi puhelinjutut ne niinku myöhemmin sitten. Tossa on tosiaan tossa, kun se nyt tarkentais, tuon lava-auto kuormassa, niin se saa muuntaja, joka oli siinä muuntamossa, muuntamoon liitettynä. On se kyllä hyvä, että on niinku ottanut tosta tosiaan pois. Nehän jo viime vuonna sitä puhuu. Maisema niittäin tulee huomattavasti siistimmäksi. Ei ole semmoista vaata, että puu kaatuisi vahingossakaan jonkun tosen linjan päälle. Niin kuin aiemmin oli se semmonen. Mut parempi näinhän se on. Viime vuonnahan ne laittoi noin
maakaapelit ihan kytki noihin kotitalouksiin, että laitetaan nyt nippuun sähköiset videot tämä sitten. No ja tosiaan, pistäköhän peukkuja pysty, jos tykkäsitte videosta tai videon sisällöstä. Kommentteja saa muuten heittää, että sitten vielä siitä, että jos joku tietää, että mikä on täällä harmaalla, vaaleansinisellä, mustalla ja punaisella johtimella merkitys ollut ennen aikaa. Kamerassa on enää 14 minuuttia. Korjaan 12 minuuttia varausta jäljellä, että no niin, kiitoksia vaan videosta. Täytyy laittaa akku lataukseen.